Morjesta moi vaan kaikille ja tervetuloa vähän laadukkaamman produktion pariin. Mä olen saanut käsiini tällaisen pitkän matikan kakkoskurssin eli funktiot ja yhtälöt kokeen ja tää on tosiaan ihan oikea koe, minkä mä oon onnistunut löytämään. Ja jos tämän kokeen laatija, opettaja saa tietää, että tällainen video on olemassa YouTubessa, niin toivottavasti hän ei sitä pahastu. Mulla ei ole mitään lupia tai tekijänoikeuksia näihin tehtäviin, mutta toivotaan parasta, että saadaan tästä nyt hyvää, laadukasta matikkasisältöä, opetussisältöä YouTubeen, koska sitähän tietenkään ei voi koskaan olla liikaa. Eli tämä on ihan oikea koe ja mun mielestä nämä oli kaikki tosi hyviä tehtäviä. Näitä on 8 kappaletta kokeessa. Näitä oli tarkoitus valita 6, eli 2 sai jättää vastaamatta, mutta mä tietysti tällä videolla käyn läpi kaikki nämä tehtävät. Mun mielestä hirveän mukavia tehtäviä, ja tosiaan jos kokeen laatija ikinä saa tietää tästä videosta, huomaa, että nyt tässä on kyllä minun koe on jostain kaivettu. Niin erittäin hyviä tehtäviä. Kiitos näin hyvien tehtävien tekemisestä. Mutta lähdetään ihan järjestyksessä ykköstehtävästä. Eli tässä oikeastaan kaikissa tehtävissä on vähän niin kuin teemana polynomit. On muodostunut aika vahvasti ja kurssillakin teemana on aika pitkälti polynomeja käsitellä, niin tässä ensimmäisessä tehtävässä pitää ratkaista tämmöisiä polynomeihin liittyviä epäyhtälöitä. Ja ekat 2 on itse asiassa ihan ensimmäisen asteen epäyhtälöitä, mutta sitten tämä 3, niin täällä esiintyy jo toisen asteen muuttujatermi, niin se voi olla ehkä sitten vähän hankalampi, mutta katsotaan, kun päästään sinne asti. Elikkä tässä A-kohdassa, niin ihan ekana meidän pitäisi jotenkin, voisi olla ehkä hyvä, että sieventää tätä. Että jos saa kaiken muuttujat ja vakiot vaikka vasemmalle puolelle ja sitten tutkittaisiin, että milloin se polynomi on niin kuin 0 tai 0 suurempi tai pienempi, niin se vois ehkä auttaa. Tästä on siis, mullakin on tietysti aikaa ehkä, kun on just tällaisia niin kuin lukiotehtäviä tehnyt, niin katsotaan, että miten tämä homma lähtee tästä luistamaan, mutta toivottavasti tietysti. Mä en ole siis hirveästi etukäteen, niin kuin mä oon katsonut nämä tehtävät läpi, mutta mä en ole silleen niin kuin mitenkään ratkaissut näitä tehtäviä läpi. Että tää tulee nyt vähän tässä teidän kanssa katsottua näitä asioita. Elikkä ekana tietysti niin hyvä idea voisi olla, että kerrotaan nämä sulut auki, niin sitten päästään vähän paremmin ehkä käsiksi, että millaisia polynomeja meillä on täällä käytössä. Eli me saadaan 12x miinus 6, ja tämä lauseke on pienempää tai yhtä suurta kuin x plus, ja sitten täältä tulee 15x, ja sitten plus 10. Eli sellaisia x-arvoja etsitään, joilla tämä pitäisi paikkaansa. Ja lähdetään täältä siis ihan siirtelemään, eli tämä siirretään vasemmalle ja tämä siirretään vasemmalle ja tämäkin oikeastaan voitaisiin siirtää pois. Ja muistetaan, että aina kun me termi siirretään, niin se etumerkki sieltä muuttuu. Eli x kun siirretään vasemmalle, niin tulee 11x jää tänne. No oikeastaan voi ehkä vähän niin kuin yhdessä katsoa nämä, eli yhteensä 16x poistetaan oikealta, niin sitten meillä tulee 12x miinus 16x, no mitä siitä jää? No siitä jää tietysti miinus 4x käteen. Sitten 10 otetaan myös pois sieltä oikealta, niin saadaan miinus 4x miinus 16, pienempää tai yhtä suurta kuin 0. Eli nyt ollaan kaikki ylimääräinen sieltä oikealta puolelta saatu siirrettyä pois. No, katsotaan sitten. Mehän pystytään oikeastaan niinku, melkeinpä vähän niinku ne x-arvot täältä nyt niinku oikeastaan ratkaisemaankin itse asiassa. Eli katsotaan. Ehkä vähän turhaa ehkä jopa hetkyilin, että pitääkö se nyt kaikki välttämättä, pitääkö jotain 10 oikeasti siirtää vasemmalle puolelle. No, ehkä ei, mutta katsotaan, koska tästähän nytten no okei, tehdään tämä nyt ihan askel kerrallaan, koska tässä on yksi pieni vaaran paikka, jonka saatatte ehkä jo huomata, tai sitten ette vielä. Nimittäin, kun me tämä 16 siirretäänkin takaisin tänne oikealle puolelle, eli otetaan vähän niin kuin askel takaisin tässä hommassa,
niin nyt meillä on semmoinen tilanne, että me haluttaisiin jakaa tämä epäyhtälö molemmin puolin negatiivisella luvulla. Mutta jos meillä on semmoinen tilanne, että 2 on vaikka pienempää tai yhtä suurta kuin 3, no tämähän tietysti pitää paikkaansa, niin nyt jos me kerrotaan molemmat puolet vaikka -1, niin silloin meillä tulisi, että -2 on pienempää tai yhtä suurta kuin -3. Mutta tämähän ei pidä paikkaansa, koska -2 itse asiassa on suurempi kuin -3. Eli me huomataan, että kun me kerrotaan negatiivisella luvulla, niin meillä tämä järjestys muuttuu. Eli itse asiassa nyt kun me jaetaan -4, niin meidän täytyy muistaa, että meillä on x on suurempaa tai yhtä suurta kuin 16 jaettuna -4, joka on tietysti -4. Eli me saadaan vastaukseksi, että aina silloin, kun x on vähintään -4, niin silloin tämä epäyhtälö pätee. Ja no, tietysti nyt voisi ottaa vähän testipisteitä ja sijoitella tänne ja katsoa, että päteekö se vai ei. Mutta koska tämä on aika kimurantti tämä epäyhtälö, niin mä nyt ehkä tällä kertaa jätän sen tekemättä. Ja tässä kokeessa varmasti ei ollut saatavilla graafisia laskimia, niin niillähän olisi tietysti kiva tarkistaa tällainen, että piirtää esimerkiksi tämän -4x -16 kuvaajan ja tutkii, että miten se käyttäytyy. No yksi, mitä voi miettiä, on, että tämä on varmasti alaspäin kulkeva suora, eli varmaan se näyttää niin kuin suurin piirtein niin kuin about täältä se no ehkä enemmän niin kuin täältä, tai täältä jopa se kuvaaja, niin sitten kun me etsitään niitä arvoja, millä se funktion arvo on x-akselin alapuolella, eli 0 pienempi, eli näitä arvoja täällä, niin kyllähän se on tietysti varmaan jonkun tällaisen negatiivisen, ehkä -4, just niin kuin oikealla puolella saadaan ne arvot. Eli näyttää ihan järkevältä. Eli tällä tavalla voi myös vähän sanity-checkaa sitä omaa matikkaa, että hahmottelee just vaikka tämän funktion kuvaajaa ja sitten pohtii, että onko tässä vastauksessa järkeä. Ja sitä kautta voi spotata myös, jos mä olisin vaikka tämän unohtanut, niin mä olisin sitten huomannut tässä, kun mä sitä kuvaajaa hahmottelen päässäni, että hetkinen, nyt tässä tapahtuu jotain outoa. Ja sitten mä olisin voinut miettiä sen vähän uudestaan, että onko siinä nyt kaikki stepit välttämättä sit oikein. Mutta siirrytään B-kohtaan. Ja se näyttääkin aika urjalta. Ehkä mä kirjoitan se ihan uudestaan. Eli meillä on -3x ja -2, sitten meillä on nimittäjässä 7, ja väitetään, että tämä olisi isompaa kuin 3 kappaletta x-1 ja miinus sitten tämmöinen rationaali lauseke näin. Ja täällä on nyt vähän kaiken näköistä nimittäjää, ja ehkä semmoinen mekaaninen ratkaisu olisi tietysti just siirrellä asioita, niin kuin me tehtiin aikaisemmin, ja sitten aina kun tulee 2 murtoluvun yhteenlasku, niin sitten lavennetaan saman nimisiksi, ja sen jälkeenhän se varmasti onnistuu sitten se murtolukujen yhteenlasku. Eli murtolukuja me kyllä osataan tarvittaessa laskea yhteen. Mutta mä itse asiassa nyt päätän, että mä ehkä teenkin tämän hieman eri tavalla. Elikkä sen sijaan, että mä lähtisin murtolukuja laskemaan yhteen, koska se on rehellisesti sanottuna vähän sellaista ehkä jopa ikävääkin puuhaa aina välillä, niin mä etsin sellaista kerrointa, millä me päästäisiin näistä nimittäjistä niin kuin kokonaisvaltaisesti eroon. Ja 7, jos mä valitsen, niin tästä 7 päästään eroon. Se on hyvä. Mutta sitten tämä 2, niin 7 jaettuna 2, sehän ei siitä oikein miksikään muutu. Eli me tarvittaisiin oikeastaan tämä 2 myös tekijäksi siihen lukuun, millä me kerrotaan nämä molemmat puolet. Eli ehkä 14 voisi tosiaan toimia, koska kun me 14 kerrotaan, niin siinä on 2 tekijä ja 7 tekijä, eli 2 kertaa 7. Siitä mä saan sen 14. Niin silloin, kun mä 14 kerron tämän, niin sinne tulee, no okei, katsotaan mitä sieltä tulee. Eli kun mä 14
kerron tämän 3x miinus 2 jaettuna 7, niin nytten tästähän muodostuu 14 jaettuna 7, ja se me tietää, että se on varmasti 2. No jatketaan vähän eteenpäin, että mitä täältä toiselta puolelta tulee. Nyt toinen asia, mikä tässä täytyy tietenkin muistaa, on, että joka ikinen termi täytyy kertoa sillä 14. Koska jos mä tällaisen summalausekkeen kerron 14, otan 14 kappaletta tällaista, niin kyllä mulla tulee siinä 14 kappaletta tällaista ja 14 kappaletta tällaista. Eli mä en voi ottaa 14 kappaletta tällaista ilman, että siinä tulisi mukana myös 14 kappaletta tällaista, jos ymmärrätte yskän. Elikkä kun mulla on tässä 3 kertoimena, niin sitten kun mä kerronkin sen 14, niin sen tuleekin 3 kertaa 14, joka on tietysti 30 plus 12, eli 42. 42 kappaletta x miinus 1. Eli tämä tulee nyt ihan se 14 kertaa 3. Niin siitä tulee 30 ja sitten 12 päälle 42. Mutta sitten täytyy myös tämäkin kertoa 14. Ja mä nyt jätän senkin vielä vähän tällainen niin kuin laskematta auki. Näin. Ja nyt me huomataan just se vähän, mitä me tässä nyt niin kuin suunniteltiinkin. Niin me huomataan, että täällä tämä 14 ja tämä 7, niin ne tuottaa 2. Eli me saadaan 2 kappaletta tätä 3x miinus 2. Ja sitten, no täälläkin voisi periaatteessa alkaa jo vähän sulkea laskemaan auki, eli meillä tulee 42x ja sitten vielä miinus 42. Ja sitten täällä, nyt kun meillä on 14 ja me jaetaan se 2, niin meillä tulee miinus 7 kappaletta. 2 miinus x. Näin. Ja onkohan mulla joku? No nuolinäppäimet oikeastaan toimii vähän. Siirtää tätä taulua alaspäin. Elikkä nyt mä voin taas jatkaa tätä suurta sievennysoperaatiota. Elikkä avataan sulut. Eli meillä tulee 6x miinus 4. Näin. Suurempaa kuin 42x miinus 42. Sitten meillä tulee miinus 14. Ja sitten nyt ollaan taas tarkkana, negatiivinen tuleekin plus 7x. Näin nikkäästi. Ja nyt x toiselle puolelle, vakio toiselle puolelle, se voisi olla ihan toimiva strategia tässä ensimmäisen asteen epäyhtälössä, se toimii ainakin a-kohdassa. Niin lähdetään siirtämään 7x toiselle puolelle, niin jää miinus x. Sitten otetaan heti suurempi kuin merkki, niin siirretään tämä 4, siirtää se jo tänne toiselle puolelle pois. Elikkä mitäs meillä oli meillä on? Tässä 42x, se jäi multa ihan huomaamatta. Eli meillä tämä 42x ja 7x, molemmat täytyy vähentää pois tätä oikealta puolelta. Elikkä silloin meillä oikeastaan tuleekin, nyt tehdäänkin semmonen juttu, että pistetäänkin ne x oikealle puolelle ja loput vasemmalle puolelle. Koska nyt mä en jaksa muuten laskea tätä. Elikkä siirretään tämä 6x sittenkin tänne oikealle puolelle, jolloin meillä tänne oikealle puolelle tulee 49x miinus 6x, ja me voidaan oikeastaan melkeinpä suoraan kirjoittaa, että se on 43x. Eli 43x saadaan tänne oikealle puolelle. Merkki ei tietenkään vaihda suuntaansa, koska me vaan täällä siirrellään näitä termejä. No mitäs täällä sitten on? Täällä on näitä vakioita, on miinus 56. No miinus 56, laitetaan se tonne vasemmalle puolelle, niin sitten sit tulee 56, ja sitten 56 miinus 4, sieltä tulee 52. Eli tämmöinen tilannehan meillä syntyy, että meillä on täällä 52 on suurempi kuin 43x. Ja nyt tietysti huolettaa, koska vastaus ei olekaan enää kiltti kokonaisluku, niin tulee vähän semmoinen fiilis, että onko nyt kokeen tekijä ollutkin vähän nokkela vai onko meillä täällä virhe. Mutta no aika huolellisestihan me ollaan tätä laskettu, niin kai me sitten toivotaan, että täällä ei mitään virhettä ole. Elikkä laitetaan sitten x suurempi kuin, eli nyt mä taas kirjoitan nämä vähän
anteeksi, niin silloin niin x on pienempi kuin 52 jaettuna 43. Ja tässä me just, kun mä luen tämän oikealta vasemmalle, niin oikealta vasemmalle tämä merkki tietysti vähän luetaan vähän eri tavalla. Eli tämä on pienempi, tämä x-juttu on pienempi kuin tämä luku. Eli x on pienempi kuin 52 jaettuna 43. Ja sitten muistetaan, että kun me jaetaan positiivisella luvulla, eli 43, niin silloinhan se merkki just ei vaihdu. Eli mä en tiedä, onko mä nyt hämmentävästi tämän tehnyt, mutta tämä merkki ei käänny, että se nyt vaan näennäisesti kääntyy sen takia, että mä oon vaihtanut. Tämä vähän niin kuin tätä lukutapaa, että mä oon lukenut sen oikealta vasemmalla. Ja sit voidaan vähän myös tutkiskella, että onko tässä järkeä. Tai sitten nyt normaalistihan tietysti kokeessa ei välttämättä pysty tarkistamaan, että menikö se oikein vai ei. Mutta tietysti nyt kun mä teen video, niin mä haluan mielenrauhaa siitä, että tämä meni oikein. Niin katsotaan, että jos meillä olisi saatavilla laskimia, niin mitenkä me voitaisiin tutkia sitten, että se vastaus menee varmasti oikein. No niin, eli nyt mä oon täällä tämän epäyhtälön siirtänyt kaiken tänne vasemmalle puolelle, saanut tällaisen funktion ja tutkitaan, että milloin se on aidosti suurempaa kuin 0. Ja tästä kuvaajasta me huomataan, että se on aidosti suurempaa kuin 0 silloin, kun x on pienempää kuin 1,2, noin niin kuin suurin piirtein. Ja paljonko meillä on 52 jaettuna 43? No se on justiinsa, eikä melkein, tämä 1,20. Eli ollaan laskettu ihan oikein tämä tehtävä. Ja nyt kun meillä on mielenrauha tästä, niin nyt voidaan vielä siirtyä C-kohtaan. Tietysti sitten, jos olisin oikeasti ollut tätä koetta tekemässä, niin ei tietenkään välttämättä saisi tällaista mielenrauhaa, vaan että sitten se täytyisi vaan toivoa, että ja tarkistaa tietysti vaiheet, että menihän ne nyt varmasti kaikki oikein. Ja sitten ei voi oikein muuta sen jälkeen, kuin toivoa vaan sitä parasta. Mutta meillä on vielä C-kohta täällä ratkaisematta. Eli C-kohdassa meillä on tämmöinen toisen asteen polynomi. Mä oikeastaan teen sen nyt vähän tänne sivuun, jossa olisi vähän helpompi ahtaa tänne. Eli meillä on 5x toiseen miinus 10x plus 5. Ja tutkitaan, että milloin tämä on aidosti suurempaa kuin 0. Ja nytten tällaisessa tilanteessa, kun meillä on vähän korkeamman asteen polynomi kyseessä, ja tämä pätee myös vaikka se olisi rationaalifunktio tai mitä vaan, niin yksi hyvä tapa voi olla, että laittaa sen polynomin tulomuotoon. Mutta toisen asteen polynomissa meidän ei välttämättä tarvitse sillä tavalla tehdä, vaan me voidaan hyödyntää geometrista ymmärrystä siitä, että miltä se polynomin kuvaaja näyttää. Ja nyt mä oikeastaan ehkä teen tämän just sillä geometrisella tavalla, koska rehellisesti sanottuna se on helpompi kuin se vaihtoehto. Eli se vaihtoehto on merkkikaavio, jaetaan tekijöihin, tutkitaan, että millä välillä tekijöillä on niin kuin eri etumerkit, ja sitten tutkitaan sitä koko lausekkeen etumerkkiä, ja sillä tavalla pystyy tehdä. Mutta hyödynnetään nyt sitä tietoa, että tämä on toisen asteen parabeli, ja nyt koska tämä toisen asteen termin kerroin on positiivinen, niin se tarkoittaa sitä, että tämä kuvaaja näyttää jotakuinkin tältä. Että se nyt voi olla, niin kuin se koordinaatisto voi olla sijoitettuna jotenkin vähän oudosti, mutta pointtina on se, että jos tämä x saa tosi isoja arvoja, niin silloin varmasti funktion arvot on myös niin kuin, mielivaltaisen isoja. Tai jos tämä x saa tosi pieniä arvoja, eli tosi negatiivisia arvoja, niin silloin myös saadaan mielivaltaisen isoja arvoja. Eli se niin kuin kaartuu tällä tavalla ylöspäin. Ja se, mistä tämä nyt voi huomata tai oivaltaa, on, että jos me tosi iso luku sijoitetaan tähän funktioon, niin silloin näähän on ihan niin kuin tyhjänpäiväisiä. Koska tämä x potenssiin 2, tämä on se,
mikä näistä 3 termistä on niin kuin dominoiva. Eli tämän arvo on niin kuin kaikista isoin. Ja jos me positiivinen luku syötetään, tai oikeastaan vaikka negatiivinenkin luku syötettäisiin, niin tämän x toiseen etumerkki, se on aina positiivinen. Koska jos me syötetään positiivinen, niin positiivinen kertaa positiivinen on positiivinen. Jos me sijoitetaan negatiivinen luku, niin negatiivinen kertaa negatiivinen on myös positiivinen, jolloin oikeastaan tämä toisen asteen termin kerroin sit kertoo sen, että isoilla tai tosi negatiivisilla tai tosi positiivisilla, eli tosi isoilla, tosi pienillä syötteillä, niin tämän kertoimen etumerkki kertoo, että mikä etumerkki on niillä tuloksilla. Ja sitä kautta me voidaan päätellä, että kaartuuko se funktion kuvaaja ylöspäin vaiko alaspäin. Ja nyt kun me tiedetään, että se kaartuu ylöspäin, niin nytten, jos sillä olisi 2 nollakohtaa, tai sanotaan vaikka, että sillä ei ole nollakohtaa, esimerkiksi tässähän sillä nyt ei ole nollakohtaa, niin silloin me tiedetään, että se on koko ajan x-akselin yläpuolella. Ihan vaan tästä niin kuin muodosta päätellen. Se ei koskaan hipase x-akselia ja se kaartuu tollain ylöspäin. Niin silloin sillä ei ole yhtäkään nollakohtaa. Tai anteeksi, silloin kun sillä ei ole yhtäkään nollakohtaa, niin silloin se pysyy visusti täällä x-akselin yläpuolella, jolloin tämä varmasti pätisi niin kuin kaikilla x-arvoilla. Mutta sitten meillä voi toki olla myös semmoinen tilanne, katsotaan vähän erilaista tilannetta, niin meillä voi olla myös semmoinen tilanne, että se funktion kuvaaja leikkaakin tämän x-akselin, eli sillä on jonkinnäköisiä nollakohtia. Niin sitten tällaisessa tilanteessa täällä nollakohtien välissä se funktio saa negatiivisia arvoja, ja täällä nollakohtien toisella puolella se saa positiivisia arvoja. Eli se on niinku, jos me niinku merkkikaaviota tästä ajateltaisiin, niin täällä se saa negatiivisia arvoja, täällä se saa positiivisia arvoja, ja sitten tietysti näissä erityisissä pisteissä se funktion arvo on 0. Ja nytten, kun me kysytään, että se on aidosti suurempaa kuin 0, niin me halutaan, että se on positiivinen. Eli meitä kiinnostaa nämä alueet täällä ja nämä alueet täällä, mutta ei kuitenkaan ne nollakohdat, koska niissä kohdissa se funktion arvo on tasan 0. Ja me ei haluta, että se on tasan 0, vaan me halutaan, että se on hieman yli 0. Eli meidän pitäisi jotenkin selvittää nämä nollakohdat, koska se rajaa nämä lukusuoran alueet, että millä alueella se funktio on positiivinen tai negatiivinen tai näin. Ja nyt sitten yksi tapa just löytää toisen asteen polynomin nollakohdat, ehkä helpoin tapa, on tietysti ratkaisukaava. Elikkä me voidaan muistaa, että kun meillä on toisen asteen yhtälö, niin toisen asteen yhtälö muotoa ax toiseen plus bx plus c on 0, niin tällaisen yhtälön molemmat ratkaisut, jos ne on siis olemassa, niin ne on minus b plus tai miinus 4 juuri b toiseen miinus 4 kertaa ac, kaikki jaettuna 2 alla. Ja sitten vaan poimitaan nämä a, b ja c tänne kaavaan ja saadaan sieltä nämä polynomin nollakohdat esille. Eli tehdäänpä se. Elikkä tässä tapauksessa meillä tämä b on miinus 10, joten miinus b osa on 10. Sitten plus tai miinus, no b toiseen, se on tietysti miinus 10 toiseen, mutta negatiivinen kertaa negatiivinen on positiivinen, eli meillä tulee 100 sieltä, satku käteen, sitten miinus 4 kertaa, ja sitten a. No a oli meillä 5, eli se on täällä tämä toisen asteen termin kerroin, sitten kertaa vielä c, no sekin on meillä 5. Eli me saadaan tämmöinen lauseke sinne 4 juuren sisään. Sitten jaetaan tietysti 2 kertaa alla, ja no a oli tietysti se 5. Ja katsotaan sitten, miten tämä meininki meillä sievenee. Eli 4 juuren alla meillä on 100 miinus 100. Kappas. No sehän tarkoittaa sitä, että meillä plus tai miinustetaan 0 tähän 10, sitten jaetaan vielä 10. Eli me saadaan, että niitä ratkaisuja itse asiassa ei ole 2, vaan niitä ratkaisuja on 1. Eli me saadaan, että tavallaan molemmat ratkaisut on niin kuin samat.
Eli me saadaan tästä tulokseksi, että se x on 1. Eli sillä on niinku 1 nollakohta sillä funktiolla. Ja se, mitä se nyt tarkoittaa tälleen graafisesti tarkasteltuna, on, että mä piirrän tästä vielä kuvan. Eli kohdassa 1, tässä on x on 1, niin se saavuttaa nollakohtansa. Sitten se kaartuu myös ylöspäin, se me tiedetään kans tästä funktiosta. Mutta kun sillä on 1 nollakohta, niin se tarkoittaa sitä, että se vaan niin kuin hipasee yhdessä kohtaa, se parabeli, tätä kuvaajaa. Ja nyt kun meitä kysyttiin, että milloin se on positiivista, niin se on täällä. Ykkösen oikealla puolella se on positiivista. Ykkösen vasemmalla puolella se on myös positiivista. Mutta onko se positiivinen, se funktion arvo kohdassa x on 1? No itse asiassa ei tietenkään ole, koska kohdassa x on 1, se funktion arvo on tasan 0. Ja me haluttiin, että se on aidosti vähän suurempaa kuin 0. Mutta kaikkialla muualla, no täällähän se on positiivista. Täällä toisella puolella se on myös positiivista. Eli tässä C-kohan vastaus on, että x ei saa olla, nyt se kursori hävisi jonnekin. No niin, pahoittelut. Mutta siis, eli x ei voi olla 1, mutta se voi olla mikä tahansa muu luku. Eli me voitaisiin yksi tapa niin kuin kirjoittaa tämä myös on, että x kuuluu reaalilukujen joukkoon, josta me ollaan poistettu tämä kohta 1. Niin se on yksi tapa, miten me voitaisiin merkitä tämä. Ja sitten tietysti, koska mua kiinnostaa, että meneekö tämä homma nyt ollenkaan oikein vai ei, niin voidaan vielä katsoa Desmosista, että meneekö tämä oikein ja miltä se kuvaaja näyttää. Eli piirretään Desmosiin 5x toiseen miinus 10x plus 5. Ja huomataan, että näinhän se asia on. Eli täällä tämä hipasee just kohdassa x on 1 tätä x-akselia, mutta sitten sen ulkopuolella niin positiivisia arvoja, eli positiivisia y-koordinaatteja sieltä tietysti kuvaajasta tulee. Ja nyt me ollaan ratkaistu ykköstehtävä. Eli voidaan itse asiassa jatkaa eteenpäin kakkostehtävään. No, kakkostehtävässä meidän pitää ratkaista tämmöisiä yhtälöitä. Ja nämä itse asiassa näyttää aika lailla toisen asteen yhtälöitä. Eli voisi kuvitella, että ei välttämättä mikään maailman haastavin tehtävä. Mutta katsotaan, miten tämä lähtee tästä etenemään. Eli A-kohdassa niin ihan perus toisen asteen yhtälö. Olisiko vaikka, että otetaan ratkaisukaavalla sieltä se vastaus ulos. Eli x on, ja nyt tulee miinus b, eli miinus 3, plus tai miinus b toiseen, eli 3 toiseen, eli 9, miinus 4 kertaa a, eli 2, kertaa c, eli miinus 2. Näin. Jaettuna kaikki 2 kertaa alla, eli 2 kertaa 2. Ja sieltä tulee miinus 3 plus tai miinus 4 juuren sisällä. No täältä tulee negatiivinen kertaa negatiivinen on positiivinen, eli tulee 16, eli tulee klassinen 4 juuri 25. No se on kiva kokonaisluku, mikä sieltä tulee. Ei ihan vastauksiksi saada kuitenkaan välttämättä kokonaislukua, mutta katsotaan. Eli meillä on miinus 3 per 4, tai sanotaan, että miinus 3 plus tai miinus 5, näin, jaettuna kaikki 4. Ja tästähän me huomataan, itse asiassa ei saada kokonaislukuratkaisuja. Eli x on, no jos otetaan plussa, niin saadaan 8 jaettuna 4, eli miinus 2. Tai jos otetaan miinus, niin saadaankin miinus 2, mutta sitten meillä on miinus, eli 2 jaettuna 4, eli 1 kahdessa. Eli x on miinus 2 tai x on 1 kahdessa. Ja tehdään vaikka silleen, että lopuksi tarkistetaan Desmosilla, että nämä menee oikein. Mutta
jatketaan nyt vaan eteenpäin. Tai en mä tiedä, tarviiko näitä tarkistaa. Ehkä minä voi omallakin ajalla tarkistaa näin ja sitten, koska ei kai me nyt virheitä sentään tehtäisi tämmöisissä laskuissa. Ylppäreissä ei sit varsinkaan tehdä tämmöisiä virheitä. Elikkä mä nyt kopioin tän B-kohan tänne uudestaan, niin päästään sitten sen pariin. Ja nytten siis tässähän voi olla houkutus jollakin, että voiko tästä ottaa vaikka 4 juurta puolittain tai niinku, onko tässä jotain kikkaa, mitä voi tehdä, mutta en kyllä itse ehkä ihan hirveästi suosittelisi, koska jos tästä ottaa 4 juuren puolittain, niin silloin meillä tulee, niinku, tämä on itse asiassa aika viisas tämmöinen elämänohje nyt, että jos meillä on x toiseen ja me otetaan siitä 4 juuri, niin silloin meillä syntyy itseisarvo x. Ja sen takia me saataisiin tästä käytännössä niinku itseisarvo epäyhtälö. Ja sitten jos me aletaan niinku itseisarvo epäyhtälöä tutkimaan, niin siinä alkaa kuule äkkiä niinku menemään hilse. Että totta kai me pystyttäisiin semmoinen itseisarvoyhtälö ratkaista, ja semmoinen voi olla hyvä, että semmoisen osaa ratkaista, mutta se ei ole välttämättä nyt se nopein ja helpoin tie onneen, koska tästähän saa ihan vaan kovalla työllä, niin tästä saa toisen asteen yhtälön, mikä ratkeaa ratkaisukaavalla. Eli ei tarvitse periaatteessa mitään sen monimutkaisempaa. 4 juuri puolittain, niin sieltä alkaisi tulee itseisarvoja, ja sehän ei ole hyvä. Ja no, pitäisikö mun nyt miettiä, koska tavallaan, jos meillä on x toiseen, näin, niin jos mä väittäisin, että tämä on x, niin silloinhan, jos mä sijoitan niin kuin -2 tänne ja -2 tänne, niin täältä tulee 4, ja täältä tulee, täältä tulee 2, ja täältä tulee -2, niin sehän ei pidä paikkaansa. Mutta jos mä laitan 4 juuren tähän, niin sen jälkeen vasta tämä pitää paikkaansa. Eli sen takia tosiaan, jos meillä on toisen potenssi ja sitten 4 juuri, niin vaikka moni luulee, että ne kumoaisi toisensa suoraan pois, niin ihan täsmälleen se ei kuitenkaan ole näin, vaan sinne sitten alkaisi tulemaan itseisarvoja. Ja sitten siitä tulisi tapauskäsittelyä siitä yhtälönratkaisusta sen jälkeen, ja se ei välttämättä ole sitten niin hirveän kivaa. Niin tehdään tämä nyt ihan tämmöisellä niin sanotulla brute forcella, eli binomi muistikaava. Eli kun meillä on jotain plus jotain toiseen, niin sieltä vaan sitten tuloksena tulee 3 toiseen, eli 9. Sitten meillä on nyt kun meillä on tässä miinus, niin meillä on miinus 3 kertaa 2x kertaa 2. Ehkä me nyt ajatellaan silleen, että lisätään 2 kertaa 3 kertaa miinus 2x, näin. Ja sitten lisätään vielä lopuksi tämän miinus 2x4, joka on tietysti 4x toiseen, koska negatiivinen kertaa negatiivinen on positiivinen. Ja sitten oikealta puolelta vastaavasti saadaan 4x toiseen plus 4x plus 1. Ja nyt meillä käy semmoinen ihmeellinen asia, että nämä itse asiassa kumoaa toisensa pois, eli meillä tulee ensimmäisen asteen yhtälö. Eli pitäisikö mun... Mä aina tykkään venkuttaa näitä ekvivalenssinuolia mukana, mutta se nyt on tietysti täysin vapaaehtoista lukiotasolla ja muutenkin, mutta mulle se jotenkin on tämmöinen tärkeä kunnia kysymys, että nämä nuolet täällä pysyy mukana. Mutta ei ole pakko tietenkään kirjoittaa. No, mitäs tästä tulee? Miinus 12, 9 miinus 12 x. Sitten 4x, ne sieltä jo kumoutu, eli yhtä suuri kuin 4x plus 1. Sitten sen jälkeen saadaan, mä nyt taas teen semmoisen tempun, että mä tämän miinus 12x siirränkin oikealle puolelle, mutta sitten kuitenkin kirjoitan tämän silleen, että mulla on 16x, ja sitten se on yhtä suuri kuin 8. Eli mä oon niinku tehnyt tämän tälleen, mutta sitten kirjoittanut vähän eri tavalla. En tiedä, onko tämä nyt sekavaa vai ei, mutta tykkään aika letjakasti tällainen usein tehdä. Ja tästä huomataan, että x on 8 jaettuna 16, mikä tietysti on
puolikas. Eli sieltä saatiin oikea ratkaisu. Ja nyt kun tää on vähän tämmönen jekku, siis tämähän on tosi nopea periaatteessa tarkistaa, niin voisi katsoa vähän. Eli 3 miinus 2 kertaa x, eli miinus 1 tulee. Ja sitten tää toiseen, no tästä tulee tietysti 4. No mitä tulee oikealta puolelta? No tästä tulee tietysti 1, tästä tulee myös 1, ja bla bla bla, ja sitten tästä tulee kans 4. Eli ainakin tämä nyt on ratkaisu. Ja jos on paljon uskoa ja luottoa itseensä, niin se on oikeastaan se ainoa ratkaisu. Ja sehän voisi vaikka diskriminantilla varmistaa, että diskriminantista tulee, anteeksi mitä mä selitän, se on totta kai ainoa ratkaisu nytten, kun meillä on ensimmäisen asteen yhtälö, mitä ollaan ratkaisemassa, niin niitä voi enempää sitten edes löytyäkään, koska meillä kumoutuu ne toisen asteen termit pois. Eli ei voida puhua mistään diskriminantista tietenkään silloin, koska meillä ei ole ylipäätään toisen asteen yhtälö kyseessä. No, se kohta, niin katsotaan mitä täältä sitten tulee. Siellä on ainakin tämmöinen muistikaava, mutta jälleen kerran, niin eipä se kyllä hirveästi välttämättä. Tai no, oikeastaan ei, kyllä se voi auttaa. Katsotaan. Eli nyt mä oon vähän tämmönen, en laita ihan allekaan näitä tehtäviä jostain syystä, vaan vähän sinne tänne. Aina, että mistä löytyy tätä tilaa. Niin itse asiassa tämähän on muistikaava täällä oikealla puolella kans, ja kyllä sen voi nyt oikeastaan tällä muistikaavalla avata, mutta vasemmalla puolella kans. Eli ne saadaan 4x toiseen, sitten plus 2x kertaa miinus 1 ja kertaa vielä 2, eli sieltä tulee miinus 4x, ja sitten plus 1, jälleen koska miinus 1 toinen potenssi se on varmasti positiivinen. Ja sitten tässä on muistikaava, eli me saadaan 4 toiseen miinus x toiseen, eli tämä nyt on ihan vaan muistikaava, ja sitten miinus 2. Ja aina kun on tämmöinen muistikaavatilanne, niin jos se nyt on unohtanut sen muistikaavan tai on vähän epävarma olo, niin äkkiäköstän tästä laskee. Eli 2 kertaa 2, siitä tulee 4, 2 kertaa x, siitä tulee positiivinen 2x, miinus x kertaa 2, siitä tulee taas negatiivisena se edellinen, niin ne kumoo toisensa, ja sitten miinus x kertaa x, niin siellä tulee sitten miinus x toiseen. Eli ei niitä muistikahveja silleen ihan pakko ole välttämättä hallita, että pärjää ilmankin, mutta, tai siis joissain tilanteissa pärjää ilmankin. Joskus ne on myös niin kuin ihan oikeastikin pakko osata, jos pitää tunnistaa se niin kuin toisen suuntaan, ettei avatakaan sulkuja, vaan vähän niin kuin jaetaan tekijöihin. Lavennetaan vaikka liittolausekkeella sitten myöhemmin raja-arvotehtävissä, niin joskus ne täytyy oikeasti osata ne muistikaavat. Mutta siis kyllä niin kuin, pitkälle pääsee myös ihan vaan sillä, että kertoo sulut auki. Silloin kun on semmoinen, että sulkuja halutaan kertoa auki, eikä etsiä välttämättä tekijöitä. Mutta kuitenkin, niin lähdetään tutkimaan, että löytyisikö täältä se tuttu ja turvallinen toisen asteen yhtälö. Eli täältä tulee 5x toiseen, sitten miinus 4x, ja sitten tässä on 1. Täällä toisella puolella on 2, eli tulee miinus 1, näin. Ja sitten ratkaisukaavalla jälleen, eli x on miinus b, eli 4, plus tai miinus, b toisen, eli 16, miinus 4 kertaa 5 kertaa miinus 1, eli laitetaan tästä plussa, noin. Sitten jaetaan 2 kertaa 5, ja sitten täältä tulee 4 plus tai miinus, ja tässä on 20 plus 16, eli 36, ja voi että, siellä tulee taas kaunis 4 juuri, eli 4 plus tai miinus 9, ei varmasti ole 9, 6, koska 6 kertaa 6 on 36, juuri näin. Sitten jaetaan 10, ja sitten katsotaan, eli x on, ja tässä jos plussaa tulee 1, tai jos miinustaa tulee miinus 2 jaettuna 10, eli miinus 1/5. Näin. Ja
siinähän nämä nyt on. Ja nytten, jos halutaan, niin voidaan vielä laskimella varmistaa nämä hommat. Eli 2x toiseen plus 3x minus 2. No kokeessa ei tietenkään välttämättä ole laskinta, mutta nyt kun on, niin nautitaan siitä. Eli miinus 2 ja 0,5, miinus 2, 0,5, näin. Se meni ihan oikein. No sitten, tämähän me vähän niin kuin tarkistettiin sijoittamalla, niin se nyt on varmaan ihan oikein. Mutta sitten vielä lopuksi, tarkistetaan. Tämä eli 2x miinus 1 toiseen, miinus 2x miinus, nyt ei kieli pysy mukana. Näin, ja sitten 0 kohdiksi saadaan miinus 0,2, eli miinus 5 ja 1. Ja nehän on just se, mitä saatiin. Eli kakkostehtävä ollaan jo selätetty, ja siirrytään sitten sen jälkeen 3. tehtävään. Kyllä tässä hetki menee, kun ratkoo näitä, mutta kiva, että jaksatte istuskella ja pohtia vähän matematiikkaa. No sitten 3. tehtävässä määritellään vakion k-arvoja, milloin yhtälöllä on tasan yksi ratkaisu. Ja tässä nyt pitää vähän tietää teoriaa, mutta toki me huomattiin sitä myös jo vähän tuossa aikaisemmassa tehtävässä, taisi olla ykköstehtävä, että silloin kun meillä siinä toisen asteen yhtälön ratkaisukaavassa, niin tämä plus tai miinus, niin sehän tarkoittaa nyt sitä, että silloin kun, tai että tulee 2 ratkaisua, josta toinen tulee plussalla ja toinen tulee miinuksella. Mutta jos käviskin niin, että tämä lauseke, tai sanotaan, että tämä koko neliöjuuri, jos tämä on 0, niin silloin se plus tai miinus 0, niin se ei muuta sitä. Silloin tulee vain 1 ratkaisu, koska ne 2 ratkaisua vähän niin kuin on sama ratkaisu. Ja se on aina tilanne on se, milloin tämä neliöjuuri on 0. No milloin tämä neliöjuuri on 0? No täsmälleen silloin, kun tämä juurettava lauseke on 0. Eli sitten jos me määritellään diskriminaantti sillä tavalla, että se on tämä juurettava lauseke b toiseen miinus 4ac tässä ratkaisukaavassa, niin nyt jos tämä diskriminaantti on 0, niin silloinhan me saadaan vain tasan 1 ratkaisu. Ja itse asiassa jos diskriminaantti on negatiivinen, niin silloin meillä ei löydy ollenkaan ratkaisua. Koska silloin kun me johdetaan tämä toisen asteen yhtälön ratkaisukaava, niin jotta me voidaan tämä neliöjuuri ottaa, niin tämän diskriminantin täytyy olla epänegatiivinen. Jos tämä diskriminantti onkin negatiivinen, niin silloin meillä on sellainen tilanne, missä meillä on käytännössä siis ristiriita tulisi siitä, että jos ratkaisu olisi niin kuin olemassa, koska meillä on jonkinnäköinen lauseke, joka on niin kuin toiseen, ja sitten meillä olisi niin kuin se on joku negatiivinen. Ja sitten se ei tietenkään ole mahdollista, joten ratkaisua ei ole olemassa. Mutta joka tapauksessa tämä diskriminaantti on nyt se työkalu, mikä kertoo näistä ratkaisujen määrästä. Eli jos diskriminaantti on 0, niin ratkaisuja on tasan 1. Tietysti olette varmaan nähnyt ehkä sellaisen taulukon, että diskriminaantti on positiivinen, niin ratkaisuja on 2. Sitten diskriminaantti on 0, niin ratkaisuja on 1. Diskriminaantti on pienempi kuin 0, niin ratkaisuja on 0. Eli tämä on nyt niinku ratkaisujen määrä. Ja meitä kiinnostaa se tapaus justiinsa, missä tämä diskriminaantti on 0. Ja mikä olisi nyt sitten tämmöisen yhtälön diskriminaantti, tai tämmöisen polynomin diskriminaantti? Niin diskriminaantti on b toiseen, eli miinus 6 toiseen, eli siitä tulee 36. Ja sitten miinus ac, tai anteeksi, miinus 4 kertaa ac. Ja a on tietysti k, ja c, eli a on se toisen asteen termin kerro, joka on tässä k, ja c on vakiotermi, joka on tässä 3k. Eli saadaan 3k toiseen. Eli pitää olla nyt taas tarkkana, että miten tämä merkitään. Eli 4 kertaa a kertaa 3, eikö mitä? Niin siis 3k, näin. Eli miinus b toiseen miinus 4ac.
Näin. Ja sitten kun vähän sievennellään, niin saadaan 36 miinus 12 k toiseen. Ja tämä on itse asiassa toisen asteen polynomi tämän koon suhteen. Ja me haluttiin, että tämä olisi nyt niin kuin 0. No tässä me ei tietenkään, tässähän voisi käyttää ratkaisukaavaa, mutta me ei tarvita ratkaisukaavaa sen takia, että tämä on niin sanottu vaillinainen toisen asteen yhtälö. Tarkoittaa siis sitä, että tässä ei ole sitä ensimmäisen asteen termiä, niin silloin me pystytään täällä ratkaisemaan, että siirretään tämä 12 k toiseen negatiivisena, siirretään se toiselle puolelle, saadaan, että 12 k toiseen on 36, sitten jaetaan vähän, saadaan, että k toiseen on 36 jaettuna 12, mutta tästähän tulee 3, ja sitten saadaan vielä, että jos k toiseen on 3, niin silloin k on joko 4 juuri 3 tai k on miinus 4 juuri 3. Jotkut merkkaa myös, että k on plus tai miinus 4 juuri 3, niin sehän tietysti tarkoittaa ihan samaa asiaa. Eli jos k on 4 juuri 3 tai k on miinus 4 juuri 3, silloin tämä diskriminantti on 0. Ja silloin jos diskriminantti on 0, niin yhtälöllä on tasan 1 ratkaisu. Eli tässä se oli, siis tämä oli aika niin kuin nopea, kun ties vähän tästä niin kuin diskriminantin teoriasta. Eli tässä nämä k-arvot on, ja se on niin kuin vastaus. Tietysti hyvä muistuttaa, että sit kun oikeasti tekee koetta, niin voi ehkä vähän selittää, että niitä asioita, mitä mä oon tässä selittänyt auki. Mutta tietysti jos mä kirjoittaisin kaiken samalla kun mä selitän, niin se olisi paljon tuskallisempaa, ainakin mulle itselle. Niin mä selitän vaan ääneen. Mutta tietysti kokelaan tai lukiolaisen vastuulla on tietysti hahmottaa, että mitkä on ne keskeiset perustelut sitten, mitkä kirjoittaa siihen vastaukseen. Että tämä nyt on vaan tällaista matemaattista nautintoa niin sanotusti, mitä me täällä nyt nautitaan tästä matematiikasta, ja ei välitetä niin paljon niistä sen perusteluiden kirjoittamisesta. Mutta tietysti jos olisi ylioppilaskoe kyseessä, niin olisi hirveän tärkeää, että ne perustelutkin olisi sit siellä kunnolla, että ei vaan silleen kaavoja, vaan perustellaan se päättely, minkä mä tässä nyt selitän niin kuin ääneen. Niin se täytyisi tietysti lukea myös siellä koevastauksissa. No mutta, siirrytään nelostehtävään, eli ei ole enää mitä. Nyt ollaan niin kuin melkein jo puolessa välissä, sit kun ollaan tää tehty. Eihän tässä kauaakaan mene. Sievennellään tämmöisiä lausekkeita. Ja sit lopuksi pitäisi laskea se lausekkeen arvo. No tietysti meidän kannattaa toivoa, että se lauseke sievenee, koska jos se sievenee, niin sitten sen arvo on myös kiva laskea. Mutta vaikkei se nyt sievenee, kyllähän tämän lausekkeen arvon voi laskea sieventämättäkin. Että kyllä se tästä niin kuin onnistuu ja oikeastaan aika helpostikin. Että mutta tehdään työtä käskettyä, koska pyydetään sieventämään, niin silloin sievennetään. Elikkä yksi vaihtoehto tässä nyt selkeästi olisi kertoa nämä sulut auki. Tässä on esimerkiksi muistikaavat, oikeastaan 2 kappaletta muistikaavoja. Se on ihan ok. Mutta mä voisin kuvitella, että tässä saattaisi nytten ehkä selvitä jopa helpommalla, jos tässä ottaa yhteisen tekijän. Mä en sinänsä lupaa mitään, mutta mä veikkaisin, että koska tämä x-3 ja tämä x-3 tässä on yhteisiä tekijöitä, niin me saataisiin ehkä vähän jopa säästää vaivaa, jos me otetaan x-3 tosta yhteiseksi tekijäksi. Ja tässä se jäljellä oleva osuus on tietysti 2 kappaletta x plus 3. Ja tässä se jäljellä oleva osuus on 2 varmasti, mutta myös toinen kappale näitä x-3. Näin. Ja nyt sitten, jos me tää sievennetään, niin sitten ollaan jo niinku aika hyvillä vesillä. Eli meillä tulee x-3. Joo, no eihän tämä nyt ihan hirveästi välttämättä edes auta, mutta tämä on yksi tapa lähestyä tätä tehtävää. Koska olisihan tämä voinut sievetä ihan merkittävästi tää lauseke täällä. Mutta ei tämä nyt niin paljon
niin paljon, oikeastaan nämä itse asiassa kumoutuu pois, eli olihan tämä ihan järkevä. Eli 2x plus 6 plus 2x miinus 6. Niin nyt tässä käyn sillä tavalla tietysti, että näistä kutosista päästään eroon, eli meillä tulee 4x kertaa x miinus 3. Sitten täytyy tietenkin sulut kertoa auki taas, eli 4x toiseen. No, kyllähän joku voisi sanoa, että tämä on jo sievennetty muoto, koska tämä on sen polynomin tulomuoto. Eli huomataan, tässä on se toisen asteen kerroin, tässä on yksi tekijä, joka on ensimmäisen asteen polynomi, ja tässä on toinen tekijä, joka on ensimmäisen asteen polynomi. Eli se on tulomuodossa, niin se on siinä mielessä ihan sievässä muodossa. Mutta jos halutaan, niin voidaan tietysti vielä kertoa nämä sulut auki, ja ainakin varmasti standardimuoto polynomille on tämä, että ollaan kerrottu kaikki sulut auki, niin se nyt on ainakin ihan ok. Sitten meidän täytyi laskea sen polynomin arvo. Kohdassa x on miinus 2, eli sijoitetaan x on miinus 2, niin me saadaan 4 kertaa miinus 2 toiseen miinus 12, ja sieltähän tulee 16 miinus 12, eli 4. Ja se on vastaus A-kohtaan. No sitten meillä on tietysti vielä B-kohta. Tehdään se tänne vähän syrjään. B-kohta. Kirjoitetaan 2x plus 1, 2x miinus 1, miinus 2x miinus 1, 2x miinus 1. Tämä näyttää jotenkin aika samankaltaiselta, että tästä me saadaan yhteiseksi tekijäksi tämä, ja ehkä me voidaan kokeilla tehdä silleen, eli 2x miinus 1. Sitten jäljelle jää tämä tästä ekasta osasta, eli 2x plus 1, tai ekasta ekasta osasta. hyvä matemaattinen terminologia. Osalausekkeista voisi ehkä puhua. No joo. Sitten tästä, ja nyt ollaan taas varovaisia, eli otetaan yhteinen tekijä, niin laittaa oikein isot sulut tänne. Ja sitten tästä se yhteinen osa on tämä 2x miinus 1. Ja nyt koska tässä on miinus edessä, niin se täytyy huomioida. Eli tässä on helppo tehdä merkkivirhe, niin ei tehdä merkkivirhettä. Näin. Ja aina kun otetaan yhteinen tekijä tällä tavalla, niin mä suosittelen, että kertoo tämän niin kuin auki. Ja sitten katsoo, että onko tässä mitään järkeä. No tästä ekasta kertolaskusta tulee just tämä, mitä halutaan, ja tästä toisesta kertolaskusta tulee myös tämä, mitä halutaan. Eli siinä on järkeä, mutta kannattaa koko ajan aina niin kuin olla valppaana siitä, että menikö nämä sievennykset nyt ihan oikein vai ei. Ja yhteisen tekijän erottamiset etenkin, ja kaikki tämmöiset aina pitää tarkistaa, että onko tässä hommassa järkeä. Ja nyt sitten voidaan taas yrittää sieventää, että mitä tuolla on tuolla sulkujen sisällä. Ja nyt tällä kertaa nämä sievenee pois niin se on aika kiva. Eli meillä oikeastaan jää sitten 1 ja sitten plus 1, eli 2 oikeastaan vaan tänne sisälle, josta tulee sitten 4x miinus 2, kun 2 kertoo näihin. Ja siinä se on. Ja nyt sitten taas voidaan sijoittaa. X on miinus 2 ja saadaan 4 kappaletta miinus 2, miinus 2, niin sieltähän tulee mitäs muutakaan kuin miinus 8, miinus 2, eli miinus 10. Ja se on vastaus B-kohtaan. Ja nyt jos haluaisi, niin voisi tietenkin tarkistaa nämä, mutta kyllä mä nyt on niin itse varma, että enkä minä nyt mitään virheitä tekisi. Etenkin kun nämä tulokset on niin kauniita kokonaislukuja. Niin siirrytään itse asiassa vaan tehtävään 5. Ja jatketaan tätä matemaattista maratonia. Jos meillä olisi oikeasti tämä koe tässä nenä edessä, niin kohtaan se olisi oikeastaan jo niin kuin tehty. Että 6 tehtävää pitäisi niin kuin tehdä ja me ollaan jo 5. Eli aika hyvin menee. No, nyt taas 5 tehtävässä olisi tarkoitus ilmeisesti
jakaa mahdollisimman yksinkertaisiin tekijöihin. Ja aina kun me halutaan polynomeja jakaa tekijöihin, niin nollakohtien löytäminen on yksi, mikä varmaan tulee mieleen. Mutta ollaan varovaisia, koska täältä nyt puuttuu se niinku vakiotermi kokonaan, niin silloin ihan vaan, niinku, että otetaan muuttajat yhteiseksi tekijäksi, niin se on tietysti se, mikä ensiksi kannattaa tehdä, jos se vaan ollenkaan näyttää siltä, että se olisi tehtävissä. Ja tässä me saadaan yhteinen tekijä. Eli me voidaan ottaa x yhteiseksi tekijäksi itse asiassa vähän niin kuin 3 kertaa. Eli me saadaan x kolmanteen yhteiseksi tekijäksi. Eli voidaan ottaa x kolmanteen ja sitten ekassa kun otetaan x kolmanteen pois, niin jää 3x. Ja taas kannattaa tehdä tämä kertolasku ja varmistaa, että sieltä tulee 3x neljänteen. Sitten tästä tokas termis. No joo, me oltaisiin ehkä voitu ottaa 3 kans yhteiseksi tekijäksi, mutta me nyt tehtiin tämä virhe, niin eletään sen virheen kanssa ja korjataan se myöhemmin. Eli sitten vielä miinus 21. Näin. Ja nyt kun me suoritetaan tämä kertolasku, niin sieltä tulee miinus 21x kolmanteen. Mutta me huomataan, että me saadaan tämä 3 vielä yhteiseksi tekijäksi ihan vain sen takia, että 21 on tekijänä 3. Eli 21 on 3 kertaa 7, 3 7. Niin sen takia me saadaan itse asiassa 3x toiseen, ja sitten kun on 3 otettu pois, niin tänne jää 1 kertoimeksi, ja tähän toiseen jää 7. Ja nyt taas kannattaa tehdä tämä kertolasku ja varmistaa, että tästä tulee miinus 21 x kolmanteen. Aivan niin kuin pitääkin. Elikkä joo, ollaan varovaisia. Mutta nyt taas, ja sitten kannattaa miettiä, että ollaanko me löydetty mahdollisimman yksinkertaiset tekijät. No lähtökohtaisesti silloin meillä on x miinus jotain tämmöisiä ensimmäisen asteen polynomeja, ja sitten niistä kertolasku. Tässä meillä on luku, eli se on se toisen asteen kerroin. Ja tässä meillä on vähän niin kuin 2 kappaletta tällaista niin kuin x miinus 0, tyyppistä lauseketta. Se on vähän niin kuin miten voi tulkita ton. Ja kyllä huomataan, että ollaan mahdollisimman yksinkertaisessa polynomin tulomuodossa. Eli ei tarvi murehtia siitä enää sen enempää. Katsotaan p-kohta. Eli 2x kolmanteen miinus 8x. Niin sama homma me saadaan täältä x yhteiseksi tekijäksi. Ja itse asiassa, taas huomataan, että 2 saa myös, mutta tehdään tää tälleen osissa, nyt koska mä en sitä heti tajunnut. Eli x toiseen tai 2x toiseen, näin. Ja sieltä tulee oikea. Ja sitten miinus 8, näin. Ja sitten me saadaan taas 2 yhteiseksi tekijäksi, koska 2 ja 8 on molemmilla tekijänä 2. Ja tosiaan voi myös miettiä sillä tavalla, että tämähän ei ole niin kuin ensimmäisen asteen polynomi, eli jotain sille ehkä täytyy tehdä. Mutta katsotaan sekin tilanne. Eli meillä tulee 2x on x toiseen miinus 4. Ja nyt meillä on just se tilanne, että tämä ei ole ensimmäisen asteen polynomi, niin silloin se pitäisi ainakin yrittää jakaa sitä tekijöihin. Joskushan se ei onnistu, joskus se selvästi ei onnistu. Eli jos sillä ei ole nollakohtia, niin se ei myöskään jakaudu tekijöihin. Eli jos tässä olisi plus 4, niin ei varmasti ikimaailmassa jakautuisi tekijöihin, koska silloin se kuvaaja olisi niin kuin tällä ja ei siellä mitään nollakohtia olisi silloin. Mutta tässä tapauksessa sieltä löytyy nollakohtia. Ja itse asiassa me voidaan tunnistaa muistikaava tästä. Eli me voidaan itse asiassa huomata, että tämä on x plus 4 kertaa x miinus 4. Mutta siis toki tämä nyt meni ihan pieleen, koska tästä tulee x toiseen miinus 4 toiseen. No sehän nyt ei ollut se, mitä haluttiin tietenkään. Eli pitää aina tarkistaa ja olla varovainen. Eli tänne tulee tietysti 2. Eli 2 näin ja 2 näin. Ja nyt täältä tulee x toiseen miinus 2 toiseen, eli 4, eli näin. Ja jos tätä muistikaavaa ei olisi huomannut, niin voi ratkaista myös tämän nollakohat. Ihan siis ei tarvitse ratkaisukaavaakaan siihen, koska se on vaillinainen toisen asteen yhtälö. Ja sitten sieltä tulee
kakkonen ja miinus kakkonen nollakohdiksi, ja se paljastaa nämä tekijät täältä. Elikkä hyvä. Nyt ollaan jaettu tääkin vielä tekijöihin. No sitten vielä C-kohta. Ja C-kohta nyt on jotenkin, mä muistan kun mä katoin tätä koetta läpi ensimmäistä kertaa, niin mä katsoin, että okei, C-kohta tulee varmaan olemaan aika vaativa. Ja ehkä mä kerron kohta miksi. Koska täältä senkin jälkeen, kun me otetaan X täältä, ei kun hupsista, eihän tää olekaan niin vaativa. Ei, mä luulin, että täältä tulee 3. asteen polynomi, mutta ei sieltä tulekaan. Koska kun me otetaan X toiseen yhteiseksi tekijäksi, näin. Joo, näin tää menee. Niin sitten täältä tulee X toiseen plus 10 X plus 25. Näin. Ja nyt tää on toisen asteen yhtälö, ja se menee tekijöihin nollakohdat löytämällä esimerkiksi, niin ei ole tavallaan mitään ongelmaa. Jos haluttaisiin olla hieman nokkelia, niin tietysti voitaisiin myös yrittää vähän silleen kikkailla, että 10 nyt selkeästi on niinku 2 kertaa 5, ja tämä on selkeästi 5 toiseen, niin olisiko tässä jotain vähän tällaista niinku patternia havaittavissa, eli voisiko tämä olla tosiasiassa vaikka, niinku, vaikka sitten joku niinku binomin 4, että olisi niinku x plus 5 toiseen, koska nyt tähän tästä tulee x toiseen plus 2x kertaa 5, eli 10x plus 5 toiseen, eli näin, niin huomataan, että se meneekin binomin 4. Mutta jos tätä ei olisi havainnut tälleen, niin tästähän voi myös ratkaista nollakohdat ratkaisukaavalla, ja sitten sen jälkeen, kun on ratkaisukaavalla saatu ne ratkaisut, niin huomataan, että sieltä tulee vain yksi ratkaisu, ja se yksi ratkaisu on -5, ja sitten se -5 tuottaa justiinsa tällaisen tekijöihin jaon. Ja sitten täytyy muistaa, että koska se on kaksoisjuureksi kutsutaan sitä tilannetta, kun diskriminantti on 0, niin täältä pitää tulla toisen asteen polynomi kuitenkin ulos, niin muistetaan tämä, ettei vahingossa unohdettaisi tätä kakkosta, jolloin se näyttäisi tältä. Ja sitten se menee väärin, koska tämä on 4. asteen polynomi, ja tämä varmasti ei ole. Eli ollaan tarkkana, että miten muodostetaan tämä tulomuoto polynomille silloin, jos sieltä löytyy tasan yksi juuri. Mutta tällä tavalla se voi myös mahdollisesti jopa niin kuin nähdä vähän tällaisella hyvällä matikkasilmällä. Ja hei, se oli C-kohta. Tämähän on mahdollisimman yksinkertaisissa tekijöissä nyt, koska tämä on ensimmäisen asteen, x on ensimmäisen asteen polynomi, kerrotaan ensimmäisen asteen polynomilla. Tämäkin on ensimmäisen asteen polynomi, kerrotaan vaan niin kuin, tämä on ihan fine, tämä on hyvä näin. Eli tässä on käytännössä 4 ensimmäisen asteen polynomia, mitkä kerrotaan keskenään, niin se on ihan ok silloin. Ja sitten voitaisiin siirtyä tehtävään numero 6. Ollaan jo aika pitkällä, eli nyt jos me tehtäisiin sitä koetta niin kuin, lukiolaisen näkökulmasta livenä, niin tämä olisi niin kuin meidän vikatehtävä tässä kohtaa. Eli aika hyvin on mennyt. Ja aikaa on kulunut vasta noin tunti. Tässä nyt kuluu tietysti vähän enemmän aikaa sen takia, että mä selitän kaiken hirveän tarkasti ääneen. Että kynällä ja paperillahan totta kai kaikki menisi paljon sutjakammin. Paitsi, että sitten kun tekee laskuvirheitä, niin sinnehän sitä aikaa voikin sitten yhtäkkiä upota aika paljon, kun setvii, että missä siellä on sitten se virhe. Ja laskuvirheistä puheen ollen, niin tässä tehtävässä etsitään Marja-Leenan laskuvirheitä. Ja multa puuttuu oikeastaan tästä tämä tehtävänanto, koska mä screen cappasin nämä nyt vissiin vähän laiskasti tai huolimattomasti. Mutta tässä on siis tarkoitus löytää nämä virheet ja tehdä tämä lasku oikein. Ja mä nyt itse asiassa aloitan sillä, että mä teen tämän sievennöksen ekaksi oikein, ja sitten vähän niin kuin siihen verraten niin etitään nämä virheet. Eli tämä on miten mä itse tykkään nyt lähestyä tämä tehtävä. Koska mä tykkään laskea, niin lähdetään laskemaan. No joo, okei, ehkä meidän kannattaa vähän silleen pitää silmällä, että me nyt lasketaan se suurin piirtein samalla tavalla kuin Marja-Leena. Toki vältetään ne virheet, mutta silleen yleisesti vähän samalla meiningillä.
Eli 2x miinus 2. Sitten Marja-Leena on lähtenyt sieventää tätä x miinus 3, niin tehdään me samoin. Ja sehän onnistuu tietysti binomikaavalla. Eli meillä on x toiseen, sitten meillä on 2 kertaa x kertaa miinus 3. Eli sieltä tulee miinus 6x. Ja täällä nyt voi ehkä jo huomata, että Marja-Leena on siellä jotain tehnyt pieleen. Sitten lisätään miinus 3 4, eli 9. Näin. Sitten sen jälkeen Marja-Leena on, no joo, okei, Marja-Leena teki 2 stepissä tämän just niin kuin tämän binomin aukaisemisen, että me ollaan nyt jo periaatteessa täällä, mutta ei se mitään. Sitten sen jälkeen Marja-Leena on kertonut nämä sulut auki, ja se on tehnyt sen tyyliin silleen, niin kuin silleen perus, miten kaikki nyt tekeekin sen. Eli tehdään perässä, eli 2x kolmanteen miinus 12x toiseen plus 18x. Ja tässä pitää nyt olla tarkkana justiinsa, että laskee nämä eksponentit oikein. Eli jos täällä on 1 ja täällä on 2, niin sitten sieltä tulee x kolmanteen. Täällä on 1 ja täällä on 1, niin sitten sieltä tulee x toiseen ja niin edelleen. Että ollaan varovaisia, että nämä menee oikein nämä xien eksponentit täällä. No sitten tässä on nämä ekat 3 termiä, sitten me saadaan kakkosella taas 3 termiä, eli yhteensä 6 termiä. Tulee miinus 2x toiseen, plus 12x ja miinus 18. Sitten voidaan vähän verrata, että mitä Marja-Leena on tehnyt. Ja ainakin täällä on jotain vähän erilaista. Ja sitten muutenhan tässäkin on vähän erilaista. Ja tässäkin on vähän erilaista. Katsotaan nyt. Että joo, Marja-Leena on varmaan vähän tehnyt siellä. Ei, mutta Marja-Leenalla se nyt johtuu tietysti siitä, että hän on alun perinkin täällä tehnyt sen virheen, niin sitten se aiheuttaa vähän sitä sun tätä. Joo, elikkä, no, joo, okei. Okay. Mutta tässä tehtävässä täytyy siis itsekin laskea tämä oikein, eli me ollaan nyt niin kuin laskemassa tätä ja katsotaan lopuksi, että mitkä ne virheet on. No sitten Marja-Leena vielä lopuksi laskee nämä termit yhteen, eli yhdistää samankantaiset termit niin sanotusti. Eli 2x kolmanteen, sitten toisen asteen termejä on tämä ja tämä, no kolmannen asteen termejä oli vaan se 1. Täältä tulee miinus 14x toiseen. Sitten täällä on ensimmäisen asteen termit, tulee plus 30x, näin, ja sitten on tässä ja ei muualla ole vakiotermejä, eli miinus 18, näin. Ja siinä se on. Ja nyt sitten etsitään nämä Marja-Leenan virheet, niin ekana hän lähtee avaamaan muistikaavalla x toiseen, sitten hän on jonkun oman muistikaavan täällä keksinyt, koska tässähän pitäisi olla plussa, ja hänellä on plus 2 kertaa x kertaa miinus 3, mutta hän on ottanut miinus 2, tässä pitäisi olla plussa, eli merkataan niinku, vaikka tässä on niinku ensimmäinen virhe on siinä, mutta muutenhan tämä on ihan oikein. No sitten sen jälkeen nämä lasketaan, ja jokaisella rivillä oli vähintään 1 virhe, se oli kans osa tehtäväantoa. Ja sitten tästä tulee 6x, se on ihan oikein. Tästä tulee miinus x, tämä on klassinen merkkivirhe, eli siinä on toinen virhe, koska tästähän tulee varmasti negatiivinen kertaa negatiivinen on positiivinen luku. Ja muita virheitä en nähnyt. No sitten katsotaan 2x kertaa x toiseen, tämä on oikein. Tämä on oikein. Tämä on oikein. Tämä on oikein. Tämä on oikein, joo, ja sitten tämä ei ole oikein, koska miinus sieltä pitäisi tulla plussa. Eli tässä on merkkivirhe, eli tässä on Marja-Leenan 3. virhe. Ja sitten katsotaan, sitten Marja-Leena on varmaan näitä yrittänyt yhdistää ja yhdistänyt ne väärin, koska tästä tulisi 10x toiseen. Tässä on 4. virhe. Sitten Marja-Leena on yrittänyt nämä yhdistää, minkä se on tehnyt oikein, ja tämän, joo, muita siinä ei olekaan. Eli siinä on Marja-Leenan 4 virhettä.
Eli eka oli tämä väärä binomin kaava, toka oli tämä -3 toiseen, kolmas oli sitten taas ihan yksinkertaisesti -2 ja -9, niin siitä oli tullut negatiivinen kertolaskun tulos, ja sitten tässä oli termit yhdistetty vähän väärin, koska pitäisi 12 vähentää 2 eikä lisätä 2. Ja siinä oli ymmärtääkseni kaikki nämä virheet, ja kutostehtävä on tehty, eli nytten voisin periaatteessa palauttaa kokeen ja saada oletettavasti täydet pisteet. Mutta, koska 6 piti tehdä 8, mutta me ollaan tietysti täällä urheilemassa eikä pelkäämässä matikkaa, joten jatketaan vielä nämä 2 viimeistä tehtävää. Erityisesti se viimeinen oli mun mielestä aika hauskan näköinen. No, 7 tehtävä. A-kohdassa, hetkinen, mulla on nyt tausta on vähän eri värinen kuin mitä mulla oli aikaisemmin. Laitetaan vähän kivempi tää tausta. Noin. Eli tässä 7 niin 3 yhtälöä taas ratkaistavana, ja nyt ne näyttää vähän jännemmiltä. Eli katsotaan, mitä sieltä saataisiin esiin. Eka yhtälö x4 plus 5x toiseen -6 on yhtä suuri kuin 0. Niin tää ei ole toisen asteen yhtälö, koska tässä täällä on 4. potenssi. Tätä nyt jos ei keksi, niin silloin tämän tehtävän saattaa ehkä haluta skipata siinä kokeessa. Mutta tämä on itse asiassa toisen asteen yhtälö muuttujan x toiseen suhteen. Ja toi kuulostaa vähän hurjalta, mutta jos mä merkkaan muuttujalla vaikkapa u tätä termiä x toiseen, niin silloin tämä yhtälö uun suhteen onkin okei. Koska huomataanpa nyt, että tämä x4, niin se on niin kuin x toiseen. Eli sieltä tulee yhteensä 4 kappaletta x kerrottuna itsellä. Ja sitten meillä on tämä 5x toiseen, -6 on 0. Ja nytten tässä, tämä on u, ja tämä on u, jolloin me saadaan u toiseen plus 5 uta -6 on 0. Ja tämä on toisen asteen yhtälö uun suhteen, jolloin me voidaan ratkaista uun arvot. Ja varmaan sitten kun me tietää uun arvot, niin me voidaan ratkaista xn arvot. Eli ratkaisukaava auttaa. Eli u on -5 plus tai -25 -4 kertaa 1 kertaa -6 näin jaettuna 2. Ja sitten tästä tulee -5 plus tai miinus. Ja tästä tulee 4 kertaa 6, eli 24 ja vähennetään 25, 24, niin tulee 1, näin. Ja sehän menee kivasti. Eli me saadaan u on joko plussalla tulee -4 jaettuna 2, eli -2, tai miinuksella tulee -6 jaettuna 2, eli -3. Eikös niin? Ja nytten sitten meillä onkin aika hassu tilanne, koska me sanottiin, että kuitenkin u on x toiseen, ja x toiseen, niin sehän on aina suurempaa tai yhtä suurta kuin 0, koska kun me luku kertoo itsellään, niin ei sieltä negatiivista voi tulla. Mutta nämä kaikki uun arvot, mitä me saatiin, on negatiivisia. Niin mitä se tarkoittaa? No se tarkoittaa sitä, että meillä ei ole olemassa ratkaisua, koska me käytännössä oletettiin, että meillä on olemassa jokin ratkaisu x siten, että sen ratkaisun toinen potenssi on u,
Ja sitten kun me tällä tavalla tehdään, niin me saadaan ratkaistua ratkaisukaavalla, että tämä u itse asiassa on joko -2 tai -3, ja molemmissa tapauksissa tämä johtaa ristiriitaan, koska mikä ikinä se ratkaisu se x olikaan, niin sen toinen potenssi vaan yksinkertaisesti ei voi olla negatiivinen. Eli ratkaisua ei ole. Tämä voisi olla ihan hauska tarkistaa kanssa GeoGebralla. Eli piirretään x4 plus 5x toiseen -6. Ja kun etsitään nollakohtia, niin täältä itse asiassa löytyy nollakohdat 1 ja -1. Eli nytten mä oonkin tehnyt jonkinnäköisen laskuvirheen täällä. Katsotaan ihan huolellisesti, että mitä ollaan tehty. Eli tämä yhtälö on oikein. Ratkaisukaava, onkohan siellä sitten virhe? -b plus -b toiseen, -4 ac. Huppista, se on merkkivirhe. Se on klassinen merkkivirhe. Eli kun meillä on 25, täällä on miinus, tulee 40, tulee 49. Eli tänne saadaan 49. Hupsista. Näin. Tämä oli nyt ehkä ihan hyvä, että tutkittiin, että mitä olisi tapahtunut, jos sinne diskriminanttiin olisi tullut se 1. Mutta nyt kun tänne tulee 49, niin tämähän on tietysti -5 plus tai -7, koska 7 kertaa 7 on 49. Ja sitten sen jälkeen me voidaan ratkaista, että u onkin itse asiassa plussalla tulee 1 ja miinuksella tulee -12 jaettuna 2 on -6. Ja nyt meillä tulee itse asiassa toisen näistä ratkaisuista kanssa, eli -6 kanssa just tämä ongelma, että se x:n toinen potenssi ei voi olla -6. Mutta x:n toinen potenssi itse asiassa voi olla 1. Ja silloin x, eli jos ratkaisun toinen potenssi on 1, niin silloin x voi olla joko 1 tai -1. Ja silloin se yhtälö ratkeaa. Koska se yhtälö ratkeaa täsmälleen silloin, jos u on 1 tai -6, ja u ei voi olla -6, mutta se voi olla 1, ja se on 1 täsmälleen silloin, kun x on 1 tai -1. Sen saa niin kuin halutessaan ratkaistua tästä. Eli jos u on 1, niin se on ekvivalenttia sen kanssa, että x toiseen on 1, joka on ekvivalenttia sen kanssa, että x on 1 tai x on -1. Eli me saadaan hupsista. Saanko mä tän nyt piirrettyä? Eli me saadaan tulos, että x on 1 tai x on -1. Ja se oli just se, mitä GeoGebra näytti. Elikkä nytten me ollaan ratkaistu tää oikein. Ja sieltä voi olla, että sieltä olisi ehkä mulla nyt saattanut mennä vähän pisteitä, jos olisin jos en olisi tarkistanut huolellisesti. Mutta tietysti sitten kun suorittaa kokeen, niin kannattaa tarkistaa aina kaikki tarkasti. No, sitten B-kohdassa meillä on aika viattoman näköinen yhtälö. Eli meillä on 2x kolmanteen yhtä suuri kuin 8x. Periaatteessa tämä on, tietysti tästä tulee, nyt jos mä siirrän, niin tulee 2x kolmanteen miinus 8x on 0. Tulee kolmannen asteen yhtälö, mutta
yhteisen tekijän erottaminen auttaa aika paljon. Eli tulee x toiseen miinus 8. Ja nyt me voidaan itse asiassa soveltaa tulon nollasääntöä tässä tehtävässä. Eli tulon nollasäännöllä joko x on 0 tai 2x toiseen miinus 8 on 0. Ja mitään muuta vaihtoehtoa ei ole. Et jos tämä tulo on 0, niin ainoat vaihtoehdot on se, että x on 0 tai tämä on 0. Eli muita ratkaisuja ei löydy. Mutta sitten taas täältä, jos tämä on 0, niin me saadaan, että 2x toiseen on 8, eli x toiseen on 4, eli x on 2 tai x on miinus 2. Ja tästä 2 miinus 2, 0 löytyy tietysti sitten kaikki ratkaisut tälle yhtälölle. Jos haluaa, niin voi tietysti sijoittaa nollan, voi sijoittaa kakkosen. Kakkosella tulee niin kuin 16 molemmista, joo. Ja miinus kakkosella tulee myös negatiivinen 16 molemmista. Niin huomaa, että nämä ratkaisut toimii. Ja sitten koska tämä on 3. asteen yhtälö, niin me tiedetään varmasti, että 3. asteen yhtälöllä on aivan korkeintaan 3 nollakohtaa. Ja ylipäätään n asteen yhtälöllä on korkeintaan n nollakohtaa. Tätä kutsutaan algebran peruslauseeksi. Niin silloin me tiedetään, että kun me ollaan 3 löydetty ja ne toimii, niin varmasti muita ratkaisuja ei ole. Mutta tällaista pohdintaa ei tietenkään tarvitse olla siinä niin kuin koesuorituksessa, mutta kunhan nyt vain niin sanotusti mainitsen asian. No sitten vielä C-kohta. Täällä on taas vähän hankalamman näköinen yhtälö. Niin tää on tyyliin, joo. Olisiko tää sitten se, mitä mä mietin silloin joskus, että mitenköhän tää nyt menee. Koska mun mielestä tästä saattaa jopa syntyä. Saattaa jopa syntyä 3. asteen yhtälö. Mutta katsotaan. Otetaan ekaksi x yhteiseksi tekijäksi, eli meillä on 3x kolmanteen, miinus 6x toiseen, miinus x, ja sitten plus 2. Näin. Ja sitten tulon nollasäännöllä x on 0 tai tämä 3. asteen yhtälö, tai anteeksi 3. asteen polynomi on 0, josta tulee 3. asteen yhtälö. No, tämähän nyt näyttää aika epätoivoiselta, mutta yleensä 3. asteen yhtälöissä se, mitä kannattaa lähteä yrittämään, on, että jos saa yhden ratkaisun arvattua, niin sitten sen jälkeen sen saa ehkä saatettua tulomuotoon. Voi käyttää jakoalgoritmia tai sit muuten vaan vähän yrittää päätellä. Ja kokeillaan. Eli jos ykkösen sijoittaa 3 kertaa 1 miinus 6 miinus 1 plus 2, niin tulee 3 miinus 4. Se ykkönen ei toimi. Mä nyt vielä vähän katon, että onko tää nyt oikeesti tämmönen tehtävä. Mutta on se vissiin. Joo. Koska ykkönen ei käy. No kokeillaan sitten miinus ykkönen. Eli tuossa tulee miinus 3. Sitten tulee miinus 6. Sitten tulee plus 1 ja plus 2. No sekään ei toimi. Oi kauheeta. Tämähän on aivan absurdia. Mutta on tässä siis kyllä me voidaan myös yrittää sellaista niin kuin vähän jännempää tekijöihin jakoa, joka saattaa toimia. Okei, yritetään jakaa tämä vaan tekijöihin.
se on varmaan miten tää kuuluu tehdä. Joo. Tää on vähän pelottava, mutta katsotaan. Eli meillä on 3x toiseen. Sitten meillä on x miinus 2. Näin. Eli nyt tästä tulee 3x kolmanteen. Sitten tulee, tästä tulee miinus 6x toiseen. Ja nyt meillä tulee miinus x plus 2 on yhtä suuri kuin 0. Ja nyt meillä kävit säkä, koska me saadaan tää leivottua tähän. Nimittäin tää 2 miinus x, niin se on vaan miinus ykkösellä kerrottu tämä. Eli mä nyt kirjoitan tämän ihan varovasti tähän, eli vähennetään x miinus 2 näin. Ja nyt meillä on yhteinen tekijä käytössä. Ja sitten tämä menee. Mutta huhui, mua alkoi jo itsekin vähän pelottaa, että tuleeko tästä mitään. Mutta tuli siitä lopulta sitten kuitenkin jotain. Elikkä otetaan x miinus 2 yhteiseksi tekijäksi. Sitten meillä on x toiseen. Ja miinus 1 otetaan, että suuri kuin 0. Ja nyt taas sitten tulon 0 säännöllä. Tämä tulo on 0 jos ja vain jos x miinus 2 on 0, jolloin x on 2. Tai 3x toiseen miinus 1 on 0, joka tarkoittaa, että x toiseen on 1 per 3. Josta sitten saadaan, että x on plus tai miinus 1 per 4 juuri 3. Ja siinä on kaikki 4 ratkaisua. Eli tästä tulee 2 ratkaisua, tästä tulee 3 ratkaisu ja tämä x on 0 on 4. ratkaisu. Ja tämä oli aika tämmöinen niinku hurjakin tehtävä. Niin nyt me voitaisiin ehkä GeoGebralla vielä tarkistaa, että löytyykö sieltä justiinsa nämä ratkaisut, mitä yritettiin etsiä. Sieltä tulee, no, otappa tuosta nyt sitten taas selvää. Eli 1 jaettu 4 juuri 3, niin miinus 0,577, se löytyy sieltä. Aivan oikein. Sitten 0. 0 löytyy kans, eli tämä ratkaisu löytyy sieltä. Ja sitten tämä positiivinen 1 per 4 juuri 3 löytyy siitä. Ja sitten vielä 2 löytyy kans siitä. Eli ihan oikein löydettiin sieltä ne kaikki ratkaisut. Mutta se oli aika hurja tehtävä. Erityisesti, no oikeastaan koko tehtävä oli kyllä hurja. Siis A ja C kohta molemmat. Niin kyllä siinä vähän ehkä tassu tutisi siinä kohtaa. Mutta saatiin laskettua pienen erehdyksen kautta se tehtävä. Ja siirrytään vielä ihan lopuksi tehtävään 8. Elikkä tässä tehtävässä, tämä oli mun mielestä aika mukava, sievennetään vähän juurilausekkeita. Ja tämä on mun mielestä niin kuin aika mukava homma. Koska juurillahan on tiettyjä algebraalisia ominaisuuksia, mitä me voidaan hyödyntää. Ja sitten kun me vähän sievennellään niitä, niin sitten sieltä ehkä alkaa näkemään, että miten tämä homma voisi mennä. Ja taulukkokirjassa voi olla, että ehkä lukee näitä, tai sitten voi tietysti tavallaan pohtia myös. Että jos meillä on vaikka 4 juuri 2 kertaa 4 juuri 8, niin varmasti tämän, jos korotat toiseen potenssiin, niin sieltä kun kerrot sit itselläs sen, niin sitten sieltä tulee, näistä tulee 2 ja näistä tulee 8, eli tästä tulee 2 kertaa 8, eli 16, mutta jos tähän toinen potenssi on 16, niin sehän on 4 juuri 16. Eli käytännössä 4 juuri 16 on 4 juuri 2 kertaa 4 juuri 8. Ja tälleen niin kuin voi vähän silleen perustella, että koska niillä on tämä sama ominaisuus, että se luku kerrottuna itsellään antaa 16, niin silloin tämän luvun täytyy itse asiassa olla sama kuin tämä luku. Ja vähän tälleen voi niin kuin koittaa itse asiassa sit niin kuin perustella näitä. Mutta voi myös niin kuin muistaa, että miten nämä
käyttäytyy. Ja nytten mä kirjoittelen tämän lausekkeen tässä tähän. Ja sitten 4 juuri 2 kertaa 4 juuri 8, niin tää me voidaan laittaa molemmat yhteisen juuren alle ja me saadaan 4 juuri 16. Sitten täältä me saadaan nääkin yhteisen juuren alle, eli meillä tulee 4 juuri 36. Sitten tässä me saadaan itse asiassa taas yhteisen juuren alle, koska jos me kerrotaan tää itsellään, niin sieltä tulee 72 per 18, joka on sama kuin, tai se on vähän niin kuin määritelmällisesti tämä 72 per 18 nelijuuri. Niin me voidaan yhdistää nämä juuret näin. Sitten 4 juuri 16 on tietysti 4. 4 juuri 36 on tietysti 6, eikä 9, niin kuin aikaisemmin melkein lipsahti sieltä ratkaisukaavasta. No, montako kertaa 18 menee 72? No siinä onkin sitten vähän miettimistä. 6 on varmasti ihan liian paljon. 5 antaisi 180 jaettuna 2, eli 90. No sekin on vielä vähän liian paljon. No 3 kertaa 18 on tietysti 24. Ja sitten mä en muista enää ollenkaan kertolaskua. Ootappa nyt hetki. Näin, 24, sitten 3 ja 5. Näin, 54. Eli ehkä ei 3, mutta olisiko sitten vaikka 4. Jokuhan varmaan tämän laskee niin kuin ihan helposti päässä, mutta mä en ole mikään paras päässä laskea. Eli kerrotaan 4, niin sitten sieltä tulee 32, eli 2 ja 3, sitten 4, näin 7, 72. Okei, eli 18 menee 4 kertaa 72, niin silloin täältä saadaan plus 4. Saadaan 8 miinus 6, eli 2. Ja se on A-kohta tehty. No sitten B-kohdassa täytyisikin osoittaa, että 2 lukua on toistensa käänteislukuja. No mitä se tarkoittaa, että 2 lukua on toistensa käänteislukuja? No se tarkoittaa tietysti sitä, että niiden tulo on 1. Eikö niin? Eli jos mulla on vaikka 2 ja 3, niin sen käänteisluku on 3 per 2. Ja sitten jos mä kerron nämä yhteen, niin sieltä 3 supistuu, 2 supistuu ja tulee 1. Eli se on se määritelmä. Eli 2 lukua on käänteislukuja, jos niiden tulo on 1. No nyt jos mä otan 4 juuri 6 jaettuna 3, niin kerron sen 4 juuri 6 jaettuna 2, niin tuleeko sieltä sitten se 1? No, tästä tulee tietysti 4 juuri 6 kertaa 4 juuri 6, eli 2 murtoluvun kertolasku voidaan osoitteet ja nimittäin tälleen yhteen. Kyllä te osaatte murtolukuja varmaan kertoa yhteen. No sitten täältä osoitteesta tulee 6 ja sitten alakerrasta tulee 6 ja tulos on 1, joten siispä ovat. Siis vaihtoehtoisesti osa ihmisistä tietysti miettii, että käänteisluku on määritelty silleen, että se olisi niin kuin murtoluku, jossa se osoitteen nimittäjä on vaihtanut paikkaa. Niin kyllä me voitaisiin siitäkin näkökulmasta ehkä miettiä tämä homma, että onko tosiaan näin. Eli olisiko niin, että 4 juuri 6 jaettuna 3 olisi kenties sama asia kuin, tai 4 juuri, koska 4 juuri 6 per 3 käänteisluku, niin se on niin kuin väitetysti 4 juuri 6 per 2. Jos me ajatellaan silleen, että se käänteisluku olisikin sitten niin kuin 3 jaettuna 4 juuri 6, niin sitten se kysymys on se, että onko näiden välillä niin kuin yhtä suuruus. Mutta sitten tämä luku, niin me voidaan laventaa se 4 juuri 6, jolloin meillä tulee 3 4 juuri 6 jaettuna 4 juuri 6, 4 juuri 6, mikä on tietysti 3 jaettuna 6, eli 4 juuri 6 per 2. Eli itse asiassa nämä luvut on samat, eli voi olla, että nyt kaikki on ihan hämmentyneitä, että mitä ihmettä mä tein,
Mutta siis, jos me ei tiedetä, että onko tämän luvun käänteisluku tämä luku, niin toinen tapa selvittää se, kun niin kuin tutkitaan kertolaskua, on, että ajatellaan, että tämän luvun käänteisluku, jotkuhan määrittelee sen niin, että se on, tai aika selkeästi, se on niin kuin 3 jaettuna 4 juuri 6. Se on sen käänteisluku, se me tiedetään. No sitten lisäksi, nyt kun me lavennetaan tämä 4 juuri 6, niin me saadaan tänne 3 jaettuna 6, josta tulee puolikas, ja sitten kertaa tämä 4 juuri 6. Ja tämä on itse asiassa tämä. Eli nyt me ollaan päätelty, että asia, joka me tiedettiin olevan tämän luvun käänteisluku, on itse asiassa sama kuin tämä asia, josta me ei oltu varmoja, että onko se sen käänteisluku vai ei. Niin sen takia tämä olisi niin kuin myös vaihtoehtoinen perustelu tällä. Mutta paras on kyllä ehdottomasti se, että tietää sen niin kuin määritelmän. Mun mielestä tämä on hyvä määritelmä, että luvut ovat toistensa käänteislukuja aina silloin, jos niiden tulo on 1. Tässä on se, mitä se niin kuin yliopisto matikassa ja silleen abstraktimmin algebrassa niin halutaan määritellä. Ja voidaan sitten tutkia vähän muitakin olioita kuin jotain yksinkertaisia rationaalilukuja tai reaalilukuja. Voi olla esimerkiksi taulukoita, mitkä sisältää lukuja, ja sitten etsittiin niiden käänteistaulukoita. Ja sitten, no, anyways, ne, jotka on lukenut lineaarialgebraa, tietää, mistä minä puhun, ja muut, niin älkää murehtiko. Kaikki ajallaan. Mutta siinä oli 8 kappaletta Maa 2-kurssin, mä ilmeisesti koko ajan vahingossa painan mun piirtopöydän nappulaa, mutta siinä oli Maa 2-kurssin funktiot ja yhtälöt nimisen kurssin muistaakseni koe, ja pahoittelut sille opettajalle, jolta varastin nämä tehtävät, mutta toivottavasti tästä on joillekin poloisille lukiolaisille hyötyä, ja toivottavasti nautitte tästä hauskasta matematiikka-illasta, tai mulle tämä oli ilta. Itse asiassa huomaatte tästä näitä kellonaikoja, että aloitettiin 8 ja päätettiin 9. Että tämä on tätä rentoa iltatekemistä, ja siinä näkyy kaunista matikkaa. Mutta joka tapauksessa, niin kiitos kaikille, kun katsoitte videon, ja ehkä sitten jatkossakin, jos haluatte lähettää mulle kokeita ja siihen tällaisia, niin siis mun pitäisi varmaan jakaa mun sähköposti sitten. Hei, mäpä laitan mun YouTube-kanavan About-pageille sähköpostin, että sinne minkäköhän sähköposti, mä en ehkä henkilökohtaista haluaisi laittaa, mutta sitten jos mä laitan jonkun ihan jännän sähköpostin, niin mä en koskaan lue sitä. Ehkä mä laitan mun henkilökohtaisen. Hei, käykääpä sieltä About-pageilta, jos haluatte jonkun kokeen lähettää, niin laittakaa sinne mulle sähköpostiin, ja sitten mä ihan mielellään saatan jotain tämmöisiä videoita tehdä sitten jatkossakin teidän pyynnöstä. Mutta oli mitä oli, niin kiitos vielä kerran katsomisesta, ja hauskaa loppuiltaa tai loppupäivää tai mitä ikinä. Nautinnollisia matematiikkahetkiä toivotan. Kiitos.